Sä oot vähän tämmönen rags to riches -tarina, oot itse itsellesi omaisuuden ympärille rakentanut. Onko raha tuonut vai vienyt stressin? No kyllä mä luulen niin, että riippuu mistä lähdetään, jos ei ole yhtään rahaa, niin kuin mulla on ollut joskus. Niin silloin voidaan sanoa niin, että jonkin verran rahaa täytyisi kyllä kuitenkin aina olla. Että se, ettei ole stressi siitä puolesta, mutta ei mikään paljon, siis suuri määrä rahaa, niin ei se stressiä missään nimessä vie, vaan koska yksi ihminen tai perhe nyt ei voi oikein kuluttaa, jollei nyt se tilanne on sitten sairassaaminen, niin kovinkaan paljon, vaan sinun pitää olla aina sitten uusi paikka, mihin sä panet sen rahan, jotta se pyörii yhteiskunnan näkökulmasta niin kuin oikealla tavalla, ei sitä ole mikään supermarkkinoille tai pankkitilille oikein. Tai se ei oikein ihan järkevää. Silloin moni pankkitilillä pitää ja pankki jakaa sitten sitä eteenpäin. Se on tietysti ihan luonnollinen tapa. Mutta en mä sano missään nimessä niitä, että se olisi, että kuinka paljon sitä on, niin että se tekisi olla jotenkin kauhean onnellista. Mä vastaan useimmiten, kun sitä olisi oikein paljon, niin tulee niin paljon siis tällaisia vastuita ja kyselyjä ja erilaisia tarjokkaita, onkioita ja muuta, jotka on halukkaita niin saamaan apua. Ja totta kai tämä on ihan oikeinkin siinä mielessä, niin että kyllä mä tietyllä tavoin autan tällaisia piensijoittajia, joita mä uskon, että niillä on se idea, johon mä tietysti tutustun, ja että siinä on niin kuin mahdollisuudet ja heiltä puuttuu vaan se pääoma ja he eivät tahdo saada sitä pistää ja taustat on kunnossa ja niin edelleen. Joka sellaisessa tapauksessa, että voin auttaa, tai mulla on monta tällaista.